Mä oon Henriika ja tässä on Astrid. Tänään me kerrotaan teille Jukka-Pekka Palviaisen kirjoittamasta kirjasta Opeta minut lentämään. Ilona on ulospäin suuntautunut, puhelias ja iloinen nuori, joka on just aloittanut opiskelut ilmaisutaitopainotteisessa lukiossa. Ilonan naapuriin muuttaa perhe, jonka poika Vertti herättää Ilonan mielenkiinnon. Vertti ei poistu kotoaan postilaatikkoa pidemmälle, hän käy kotikoulua, pukeutuu lentäjän vaatteisiin ja lentää iltaisin simulaatioita eri lentoreiteistä. Vertti tarkkailee Ilonaa ikkunastaan ja tekee tästä huomioita, ja Ilona puolestaan alkaa lähetellä Vertille kuvia, videoita ja biisejä ulkomaailmasta. Ilona ei tiedä, mikä Verttiä vaivaa, mutta kohtelee tätä ihan niin kuin ketä tahansa muutakin ihmistä. Pikkuhiljaa näiden nuorten välille muodostuu side, ihan erityislaatuinen ystävyyssuhde. Tämä kirja liikkuu monessa paikassa. Välillä seurataan Vertin huomioita Ilonasta, välillä Ilona ja Vertin kohtaamisia, ja välillä ollaan Ilonan kanssa lukiomaailmassa tai kavereiden kanssa viettämässä leffailtaa. Mä rakastan tämän kirjan dialogia. Näiden nuorten keskustelut on hauskoja, nokkelia ja värikkäitä, ja niitä lukiessa nauraa oikeasti välillä ääneen. Opeta minut lentämään on syvempi kirja kuin ehkä juonen perusteella vaikuttaisi. Siinä ei välttämättä ole mitään taka-ajokohtauksia tai räjähdyksiä, mutta ei niitä kyllä edes kaipaa. Toi kirja käsittelee hienosti ja uskottavasti erilaisuutta, mielenterveyden haasteita, ystävyyttä ja ulkopuolisuutta. Vaikka siinä mennään välillä aika syvälle, niin se on kuitenkin hauskasti ja mukaansa tempaavasti kirjoitettu ja pitää kyllä otteessaan alusta loppuun asti. Opeta minut lentämään kertoo siitä, että joskus yksikin ymmärtävä ihminen voi riittää. Se, että joku on erilainen, ei tarkoita, etteikö häntä voisi kohdella samalla tavalla kuin muita ihmisenä.